Se keskustelu tuossa yrityksessä taustaa. Sitten yhtäkkiä suuttu mulla jostain. Sitten sillä tuli hirveän puhuttelu sitä, kun se olikin vaan. Hyvinvointivaltio. Hyvinvointivaltio. No hyvinvointivaltio hautajaiset. Niin. No ne kyllä saa sanoa nyt. Että ei.
Tervetuloa näihin Suomen hyvinvointiyhteiskunnan ja Suomen kehitysavun hautajaisiin. Minä olen Pekka Elonheimo ja toimitan tämän hautaan siunauksen. Tässä hautajaisten aluksi vainajien omaisilla on tilaisuus laskea kukkansa tai ilman kukkiakin lausua muistosanansa tähän avoimeen mikrofoniin. Tämä iso arkku esittää Suomen hyvinvointiyhteiskuntaa ja tämä pieni uurna Suomen kehitysapua, jonka myös hallituksemme tappoi. Oi Suomi, katso sinun päiväs koitti. Köyhä lista karkoitettu on jo pois. Ja rikkaan nauru ahneudesta soittaa, kuin itse Suomehen valtias ois. Rahan vallat köyhän tarpeet jo voittaa. Sun päiväs koitti, oi synnyn maa. Oi kaatui köyhä, alas matalalle. Pääs murtamana suurten tuskien. Oi nouse, rahaa näytä kansallesi, sä että palautit orjuuden. Ja köyhä taivuit sä sorron alle, on yösi alkanut synnyin maa. Harri Kiviniitty ja haluaisin sanoa muutaman sanan hyvinvointivaltiolle, koska olen sille kiitollinen monesta. Hyvinvointivaltio on ollut tukenani 27 vuotta. Se oli paikalla kun synnyin kanssani koulupolulla, sairauden ja työttömyyden koetellessa. Ja voinkin myöntää, etten olisi pärjännyt ilman hyvinvointivaltiota. Hyvinvointivaltio auttaa, kun askel horjuu, ja se tekee sen meille kaikille. Se ei kysy meidän ikää, ammattia tai sukupuolta. Juuri tuossa tiivistyykin hyvinvointivaltion hienous. Olemme aikoinaan päättäneet, että autamme toisiamme ja että kukin meistä on arvokas. Tuo päätös tuntuu kuitenkin unohtuneen. On tehty kylmiä arvovalintoja, jotka eriarvoistavat yhteiskuntaamme. Sen sijaan, että suotaisiin kaikille mahdollisuus toteuttaa unelmiaan, suljetaan ovia köyhiltä ja sairailta. Hallitus on päättänyt leikata työttömän ja opiskelijan toimeentuloa, ihan kuin rahan olisi turhauksiin. Nyt joudutaan tinkimään elämän perusedellytyksistä ja omasta terveydestä. Myös varhaiskasvatus ja koulutus, lapsimme tulevaisuus, on uhrattu talouskasvun alttarilla. Ajatellaan, että tarvitaan lisää kurjuutta, että työtön hakeutuisi töihin, opiskelija valmistuisi nopeampaa. Ajatellaan, että ei ole väliä, kasvavatko lapsiemme ryhmäkoot. Ihmiset unohtava leikkauspolitiikka ei vie meitä kuitenkaan lähemmäksi talouskasvua, vaan kohti pahoinvointivaltiota. Kohti pahoinvointivaltiota, jossa nuoret syrjäytyvät, pitkäaikaiset työttömyys ja sairaudet kukoistavat. Niin kuin harva meistä ei hyvinvointivaltiokaan koskaan tullut valmiiksi. Vielä emme voineet olla ylpeitä siitä, kuinka vanhuksia me kohdellaan, tai millainen polku köyhällä on edessään. Valmiiksi ei ehtinyt tulla myöskään kehitysapu. Kehitysapu, jossa tiivistyy tuo sama perusajatus. Pidetään toisistamme huolta ja että kukin meistä on tärkeä. Pakolaiset ja turvapaikanhakijat ovat oire ihmisten hädästä kehitysmaissa. Tuo hätä ei poistu sillä, että leikkaamme hyvin kehitysavun puoleen sitä, mihin olemme sitoutuneet.
Kun on tiukkaa, työttömyys ja sairaudet sekä sodat koettelevat, on usko omaan tulevaisuuteen koetuksella. Tarvittaisiin hyvinvointivaltiota ja kehitysapua enemmän kuin koskaan. Nyt on ihminen unohdettu ja silmät suljettu hädältä. Valitettavasti hyvinvointivaltio ja kehitysapu eivät ehtineet saada työtä päätökseen, vaan olemme nyt kokoontuneet siunaamaan hyvinvointivaltion ja kehitysavun haudan lepoon. Meidän kaikkien puolesta taistelleet, leikkauksien ja ahneuden vuoksi menehtyneet. Hyvinvointivaltion ja kehitysavun muistolle. Haluaako joku vielä sanoa omat sanansa? Ei tarvitse pitkiä puheita pitää. Jos ei, niin aloitetaan tämä siunaus laululla virrellä 631, joka löytyy sieltä ohjelmalehtisestä.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Hyvät Suomen hyvinvointivaltion ja kehitysavun ystävät. Sydämemme täyttää suru ja kaipaus rakkaittemme poismenon vuoksi. Jätämme heidät Jumalan käsiin. Me turvaamme Kristukseen, kuoleman voittajan, joka sanoo: minä olin kuollut, mutta nyt minä elän. Elän aina ja ikuisesti. Minulla on kuoleman ja Tuonelan avain. Amen. Kuulkaamme psalmia 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille. Hän johdattaa minut vetten ääreen. Siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minua oikeaa tietä, nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen sauvallasi. Sinä katat minulle pöydän vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä ja minun valjani on ylitsevuotavainen. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Rukoilkaamme. Jumala, Isämme, rohkaise meitä suremaan, kun on aika surra ja itkeä. Varjele, ettemme murheessamme ajattelisi vain kuoleman pimeyttä, vaan muistaisimme ikuisen elämän toivoa. Opeta meitä turvautumaan poikaasi Jeesukseen Kristukseen, joka on voittanut kuoleman vallan. Lohduta meitä ja auta meitä kohtaamaan huomispäivä luottavaisesti ja turvallisin mielin. Kuule meitä Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Aamen. Luen 2 Raamatun kohtaa, jotka kertovat siitä, millainen on Jumalan tahto sekä taivaassa että maan päällä. Ensimmäinen kohta on Matteuksen evankeliumin 25. luvun lopusta. Kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan kaikkien enkeliensä kanssa, hän istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä, ja hän erottaa ihmiset toisistaan, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle ja vuohet vasemmalle puolelleen. Sitten kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville: tulkaa tänne, te isäni siunaamat. Te saatte nyt periä valtakunnan, joka on ollut valmiina teitä varten maailman luomisesta asti. Minun oli nälkä, ja te annoitte minulle ruokaa. Minun oli ano, ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin koditon, ja te otitte minut luoksenne. Minä olin alaston, ja te vaatetitte minut. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle ja kysyvät: Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi ja annoimme sinulle ruokaa, tai janoissasi ja annoimme sinulle juotavaa? Milloin me näimme sinut kodittomana ja otimme sinut luoksemme,
tai alasti ja vaatetimme sinut? Milloin me näimme sinut sairaana tai vankilassa ja kävimme sinun luonasi? Kuningas vastaa heille: totisesti kaiken, minkä te olette tehneet yhdelle näistä vähimmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Sitten hän sanoo vasemmalla puolellaan oleville: menkää pois minun luotani, te kirotut ikuiseen tuleen, joka on varattu saatanalle ja hänen enkeleilleen. Minulla oli nälkä, mutta te ette antaneet minulle ruokaa. Minulla oli jano, mutta te ette antaneet minulle juotavaa. Minä olin koditon, mutta te ette ottaneet minua luoksenne. Minä olin alasti, mutta te ette vaatettaneet minua. Minä olin sairas ja vankilassa, mutta te ette käyneet minua katsomassa. Silloin nämäkin kysyvät: Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi tai janoissasi, kodittomana tai alasti, tai sairaana tai vankilassa, emmekä auttaneet sinua? Silloin Jeesus vastaa heille: totisesti kaiken, minkä olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähäisimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja niin he lähtevät, toiset iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhurskaat iankaikkiseen elämään. Täytyy toivoa, että tuo toinen tilaisuus hetkeksi pitäisi taukoa, mutta jos ei, niin yritetään pärjätä. Hyvät hyvinvointivaltion omaiset, hyvinvointivaltio on uhri, vainaja, jota olen surrut enemmän kuin monia läheisiäni. Olen 6 vuotta sitten joutunut siunaamaan hautaan rakkaani ja 2 vuotta sitten isäni. Mutta tämä tuntuu papista jotenkin luonnolliselta. Kaikki ihmiset kuolevat joskus. On aika elää ja on aika kuolla. Hyvinvointivaltiolle ei olisi ollut tarpeen käydä näin. Se voisi periaatteessa elää loputtomiin, jos osaamme jakaa oman vaurautemme tasaisemmin toisillemme. Jos osaamme yhteiskuntanakin pitää huolta toisistamme. Tämän kummemmasta siinä ei olisi tarvinnut olla kysymys. Olen vähän vaille 60 mies ja olen nähnyt paljon. Olen nähnyt sen ajan, kun hyvinvointivaltiota vasta rakennettiin. Sen 8 surmanluodin pohjoisen Keski-Suomen, jossa erot olivat isoja. Lapset välillä näkivät nälkää. Kun ei ollut vielä peruskoulua, ei terveyskeskuksia. Tämä kaikki on saatu aikaan. Olemme rakentaneet Suomeen hyvinvointivaltion sodan jälkeen, sodan raunioittaman maan pohjalle. Tämä tehtiin, kun oltiin yksimielisiä. Haluttiin parempaa itselle ja lapsille. Sitä suurempi minun suruni oli, kun vuonna 1994 Ahon hallitus leikkasi 10% köyhimpien perheiden toimeentulotuesta pois ja teki monia muitakin kipeitä leikkauksia. Olin niin vihainen siitä, että vastustin tätä hallituksen leikkauspolitiikkaa 5 viikon nälkälakolla. Eli 5 viikkoon en syönyt mitään, join vain vettä, jossa oli sen verran suolaa, että aivot eivät turvonneet. Laiduin 20 kiloa, mutta eihän se mitään vaikuttanut. Mitä sen jälkeen on tapahtunut? Parikymmentä vuotta on käynyt niin, että
On annettu inflaation edelleen nakertaa sosiaaliturvaamme. Köyhimpien etuuksia ei ole korjattu edes inflaation vertaa. Siksi hyvinvointivaltio on kitunut jo pitkään. Minä olen puhunut jo 15 vuotta mieluummin hengissäpitovaltiosta kuin hyvinvointivaltiosta. Suomessa ei nähdä nälkää niin kuin suurina nälkävuosina, mutta ei tämä enää ole hyvinvointivaltio ollut vähän aikaa meille, jotka joudumme elämään osan tai koko elämämme yhteiskunnan avustusten varassa. Siksi toivoin, että kun tulee uusi hallitus, vihdoin ruvetaan rakentamaan hyvinvointivaltiota takaisin. Pelastetaan tämä kituva vainaja. Mitä nykyhallituksemme tekee? Leikkaa sairailta, leikkaa lasten koulutuksesta, leikkaa melkein kaikesta siitä, mitä ihminen elääkseen tarvitsee. Työttömälle maksetaan vähemmän työttömyysturvaa, köyhimmille vähemmän toimeentulotukea, eläkkeitä leikataan. Mistä ei leikata, on puoluetuki ja puolustusmenot. Mistä ei leikata, on se mitä rikkaat tarvitsevat, ei se mitä muu kansa tarvitsee. Tämän takia hyvinvointiyhteiskunta ei ole enää hyvinvointiyhteiskunta. Jatkan taistelua ja jatkamme taistelua yhdessä sen puolesta, että meillä pysyisi edes hengissäpitoyhteiskunta. Hetkittäin tuntuu siltä, että kohta ollaan köyhän tappoyhteiskunnassa. Kun diabeetikolta jätetään lääkekorvaukset pois, moni jättää lääkkeet ottamatta. Siitä seuraa sydänkohtauksia, jalkojen amputointia ja muuta sellaista, joka alentaa elintason lopullisesti. Moni muukin niin sanottu säästö maksaa käytännössä paljon enemmän kuin mitä säästetään. Jos leikataan koulutuksesta ja lapsilta, meillä on tulevaisuudessa vähemmän osaava työvoima, vähemmän vaurautta. Ja nyt on jo käynyt niin, että meillä on vähemmän lapsia. Jos ei Suomeen muuttaisi väkeä, väkilukumme putoaisi jo rajusti. Jos katsotaan vain rahaa, ei katsota Suomen todellista voimavaraa. Ei sitä, minkä varassa Suomi on elänyt. Suomi on elänyt suomalaisen ihmisen varassa. Koulutetun, hyvin työtä tekevän, ahkeran. Nyt tämä kaikki halutaan pistää pois. Sanotaan, että vain raha ratkaisee. Mitä Jumala tähän sanoo, sen kuulitte äsken. Jos jätämme auttamatta köyhät, sairaat, me teemme väärin. Ihmisen se vie helvettiin, eikä valtiovarain tai pääministerin kohtalo ole yhtään se parempi, jos hän leikkaa juuri niiltä, jotka eniten tarvitsisivat. En haluaisi syyttää yksittäisiä ihmisiä. Tämä on kollektiivinen synti. Yksittäisiä puolueitakaan ei voi syyttää. Kaikki puolueet ovat hallituksessa olleet leikkauksia tekemässä. Nykyisten vika on se, että ne jatkavat siitä, kun on jo valmiiksi leikattu liikaa. Yksi suurimpia leikkauksia, minkä hallitus teki, oli kehitysavun leikkaus. Luen toisen Raamatun kohdan kertomaan, miten siinä käy. Oli rikas mies. Hänen vaatteensa olivat purppuraa ja hienointa pellavaa, ja päivästä päivään hänen elämänsä oli pelkkää ylellisyyttä ja juhlaa. Mutta hänen porttinsa pielessä virui köyhä Lasarus, täynnä paiseita. Köyhä olisi nälkäänsä halunnut syödä.
Köyhä olisi nälkäänsä halunnut syödä niitä ruokapaloja, jotka rikkaan pöydältä putoili. Koiratkin tulivat siihen ja nuolivat hänen paiseitaan. Sitten köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin huomaan. Rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Kun hän Tuonelan tuskissa kohotti katseensa, hän näki kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen rintaansa vasten. Silloin hän huusi, Isä Abraham, armahda minua, lähetä Lasarus tänne, että hän kastaisi sormenpäänsä veteen ja vilvoittaisi kieltäni. Näissä liekeissä on kauheaa olla. Mutta Abraham sanoi, muista poikani, että sinä sait edäisesi hyvän osan, Lasarus huonon. Nyt hän saa täällä vaivoihinsa lohdun, mutta sinä saat kärsiä tuskaa. Sitä paitsi meidän välillämme on syvä ylitse pääsemätön kuilu. Niin ettei täältä kukaan voi tulla teidän luoksenne vaikka tahtoisikin, eikä sieltä pääse kukaan kuilun yli meidän puolellemme. Rikas mies sanoi, Isä, minä pyydän, lähetä hänet sitten vanhempieni taloon. Minulla on 5 veljeä, hänen pitäisi varoittaa heitä, etteivät hekin joutuisi tähän vaivan paikkaan. Abraham vastasi, heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoon heitä. Ei, isä Abraham, mies sanoi, mutta jos joku kuolleiden joukosta menisi heidän luokseen, he kääntyisivät. Mutta Abraham sanoi, jos eivät he kuuntele Moosesta ja profeettoja, ei heitä saada uskomaan, vaikka joku nousisi kuolleista. Rajua tekstiä, mutta juuri näin tapahtuu, kun kehitysapu puolitetaan. Tuhannet lapset jäävät ilman koulutusta, joka on sen avulla maksettu. Tuhannet sairaat hoitamatta. Pakolaisleireillä olevat eivät saa ruokaansa. Tätä se tarkoittaa. Ihmisiä kuolee vielä enemmän kehitysmaissa kuin täällä silloin, kun liikaa leikataan. Ihmisiä kuolee tarpeettomasti. Meidän säästömme on maksettu jonkun toisen verellä. Tämä ei voi olla oikein. Rikas mies joutui helvettiin, kun kieltäytyi jakamasta ruoasta putoavia murusia Lasarukselle. Ei se 0,5% tai 0,7%:kaan olisi kuin murusia meidän leivästämme. Minulle työttömälle se tarkoittaisi 1 kaljatuopin hintaa vähemmän omaan kulutukseen. Sen voi säästää, jos tiedän, että joku toinen saa ruokaa ja koulutuksen. Sen voin hyvinkin säästää. Mutta itsekkäät suomalaiset ovat valinneet hallituksen, joka leikkaa kehitysavunkin kuoliaaksi. Uusia apuohjelmia ei ole voitu aloittaa ja entisiäkin on jouduttu lopettamaan. Ei tällaisen hallituksen kohtalo voi olla sen parempi kuin rikkaan miehen. Me suomalaisina voisimme auttaa. Eivät ruotsalaiset ja norjalaiset niin kovin paljon meitä kummempia ole, mutta he antavat 3 kertaa isomman osuuden kehitysapuun kuin me. Koitetaan tasoittaa tätä kilpailua. Jos me annettaisiin 0,7 niin kuin YK tahtoo, me annettaisiin silti paljon vähemmän kuin Ruotsi ja Norja, jotka antaa täyden prosentin. Yksi hallituksen sydämettömyyden uusi ilmentymä on sitten tämä nykyinen pakolaispolitiikka. On tehty lähes mahdottomaksi perheen yhdistäminen silloin, jos joku on saanut turvapaikan ja oleskeluluvan. Mahdottomaksi sillä tavalla, että minä pappina en saisi palkallani perhettäni tänne, koska tulot jäävät reilusti alle 2600 €. Kirkon papeistakin vain kirkkoherrat ja piispat saisivat perheensä tänne. Muut kirkon työntekijät eivät. Suurin osa suomalaisista ei näillä säännöillä saisi perhettään kasaan.
Tämäkin politiikka käy lopulta meitä itseämme vastaan. Kehitysavun avulla on luotu hyviä suhteita. Namibiaan voisimme viedä melkein mitä vain. Siellä voidaan neuvotella varapresidentin ja parin ministerin kanssa jopa suomeksi. Loppujen kanssa englanniksi, ja kaikki kunnioittavat Suomea, joka on auttanut maata kehittymään ja itsenäistymään. Monessa muussa maassa Suomella on hyvä maine, hyvänä auttajana, joka ei aseta ehtoja. Tämä maine on menossa. Samalla vähenevät vientimahdollisuudet. Ja entä sitten, kun esimerkiksi tuumataan, että irakilainen arkkitehti, jonka koti on tuhottu, jonka työpaikka on tuhottu ja jota itseään on kidutettu, ei ole turvapaikan tarpeessa, koska Irak on turvallinen maa. En minä ymmärrä tällaista pelleilyä. Samaan aikaan ilmoitetaan, että Irakiin ja Afganistaniin ei pidä matkustaa eikä Somaliaan kenenkään suomalaisen, kun se on liian vaarallista. Ja ilmoitetaan, että sieltä henkensä kaupalla paineille se mukaan turvallinen maa. Tällaista kaksinaamaisuutta ei ainakaan kristillinen usko hyväksy. Arkkipiispa, Rooman paavi ja monet muut kirkon johtajat ovat selkeästi sanoneet, että pakolaisen vastaanottamisen ainoa ehto pitää olla ihmisen avun tarve. Ei kysytä uskontoa, ei muuta soveltuvuutta. Mutta myös itsekkäästi on typerää. Esimerkiksi, että ei anneta arkkitehdille turvapaikkaa. Kun hän liittyisi muiden arkkitehtien kanssa täällä yhteen, me saisimme vientimarkkinoita. Olemme siis menettämässä sieluamme näiden leikkausten takia, tuhoamassa itsemme, suomalaisen kulttuurin. Sitä eivät uhkaa vieraat vaikutteet, vaan oma itsekkyytemme. Se, että itse tuhoamme oman hyvinvointiyhteiskuntamme ja kieltäytymme auttamasta muita. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas Tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen ja ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Ylösnouseeseen Jeesukseen Kristukseen uskoen siunaamme hautaan Suomen hyvinvointiyhteiskunnan. Itsenäistynyt ja kehittyvä Suomi sinut loi. Miehuutesi kohosit 70- ja 80-luvuilla. Silloin pidit kaikista meistä huolta. Kuolit hallitusten tuhdestaan leikkaamana, tarpeettoman kuoleman. Jätämme kohtalosi ylösnouseen Jeesuksen Kristuksen käsiin ja toivomme, että sinäkin nousisit mahdollisimman pian ylös, uudistuneena, vähemmän byrokraattisena, ehkä perustulon avulla kaikista huolta pitävänä.
sillä valtion tärkein tehtävä on pitää meistä huolta. Pikaista ylösnousemusta odottaa. Joo. Suomen kehitysapu. Sinä synnyt nälkävuosta toimivassa Suomessa. Kasvois täyteen mittaasi teollistuvan Suomen mukana. Kuolit toisin kerran puolitettuna Perskekon hallituksen aikana. Rukoilemme pikaista ylösnousemustasi jo tässä ajassa. Ottakaa vastaan siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Halukkaat voivat sitten liittyä hautajaiskulkueeseen, kun yhdessä viemme nämä arkun ja uurnan tuonne kaupungintalon eteen. No jos se onnistuu.